No niin, kattelin tuossa aivan loistavan leffan. Leffan nimi on Storks, eli Haikarat. Sopii oikeasti perheen pienemmille ja isommille, niin kuin minulle. Tykkäsin tosi paljon. Ja kaikkihan tietää vanha tarina Haikaroissa, että Haikarat toisina pussukasa vauvoja, niin tämähän kertoo vähän niin kuin siitä ja mahdollisista muista asioista, mitä ne voisi tehdä. Ja siinä oli oikeasti, siinä oli kaikki. Siinä on toimintaa, siinä on komiikkaa tai komediaa. Sitten siinä on pikkusen tämmöisiä niin sanotusti hempeämpiä kohtia. Aivan niin kuin, on todella kattomisen arvoinen leffa niin, niin aikuisille kuin lapsille. Ja jos joskus mietitte, että mitähän lapset vois katsoa, että vois tänä viikonloppuna vuokrata muksulle joku leffa tai näin, niin kyllä suosittelen erittäin lämpimästi, että tuo kyllä kannattaa katsoa. Ja ollaan itse asiassa nyt parin päivän aikana katsottu se on vissi 4 kertaa, että ei se huono ollut. Ei missään nimessä, että tähtiähän tulee reilusti 4,5/5. Ja aion katsoa vielä uudestaan, ja sitten kun se tulee myyntiin, niin ostan kyllä omaksi. Tai onhan se jo myynnissä, mutta nyt kun sen on vuokrannut, niin tietää, että se voi ostaa omaksikin, että katsokaa se. Ja tykätkää ihmisemään kanavasta. Muitakin leffa-arvostelija kyllä tässä tulee, rupsahtelee, pikkuhiljaa räpsähtelee esille, siis ei rupsahtele. Ja tykkää ja kommentoi, jos haluat jotakin tiettyä leffaa, että mistä haluaisit niinku kommentit saada. Ja tässä leffassa tosiaan niin, siinä on vähän yrityksen sisäisiä ristiriitoja ja vähän toisten manipulointia ja juoruamista. Kaikki, oikeasti kaikkea, mitä hyvää leffa niin tarvii. Ja tämä leffa oli paljon parempi kuin monet niin aikuisille suunnitut oikeat elokuvat. Että kyllä tämä, niin animaatio oli aivan törkeä hyvä. Tosi hyvä. Ja uskon, että ne, jotka katsoi sen, niin, ja jos sattuu olemaan kämpillä lapsia, vaikka ei olisikaan, niin kyllä se on semmoinen, mikä todennäköisesti kannattaa hommata kirjahyllyä koristamaan. Kiitoksia. Tämä oli tässä ja jatkamme seuraavalla kerralla taas.